No niin, oikein hyvää huomenta kaikille ja tämmöistä kolean keväistä aamua. Ja lämpimästi tervetuloa tähän Sarliinin aamuvebinaariin. Meillä on aiheena tänään yksin työskentelyn turvalaitteet ja kaasun ilmaisimet. Ja niillä on tekemistä tietenkin turvallisuuden kanssa, joka on erittäin tärkeä aihe aina. Mutta tietenkin kun työskennellään haastavissa olosuhteissa ja vaarallisissakin olosuhteissa kaasujen kanssa, niin silloin se on erityisen tärkeää. Ja lisäksi, jos vielä joudutaan työskentelemään yksin. Onneksi on sellaisia työvälineitä, joilla voidaan lisätä turvallisuutta tässä yksin työskentelyssä, ja siitä me tänään puhutaankin. Mun nimi on Miila Huttunen ja mä toimin täällä Sarliinilla markkinointipäällikkönä, ja tänään mun tehtävänä on huolehtia, että tässä kaikki sujuu mukavasti. Chatti on auki, sinne voi laittaa kysymyksiä tässä matkan varrella ja meillä on sitten lopussa aikaa käsitellä, jos niitä kysymyksiä on siellä ilmentynyt. Heittäkää vaan ihan mitä asiaan liittyvää mieleen tulee. Mutta pidemmittä puheitta meillä on täällä tänään Sarliinin asiantuntija Niklas Kalberg puhumassa tästä aiheesta, ja annankin nyt saman tien puheenvuoron Niklakselle. Ole hyvä. Jes, eli tosiaan tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Kalberg Niklas, niin kuin Miila mainitsi, ja tosiaan työskentelen Sarliinilla näiden kaasuilmaisimien ja yksin työskentelyturvalaitteiden parissa, ja ollut semmoiset vuoden päivät suunnilleen tässä Sarliinilla hommissa. Aikaisempaa kokemusta on myynnin puolelta, teollisuudesta ja sitten tosiaan niin kuin prosessin puolelta teollisuudesta, että on tavallaan sitä asiakkaankin näkökulmaa itsellä. Tänään aiheen tosiaan on yksin työskentelyn turvalaitteet ja kaasuilmaisimet. Käydään vähän läpi riskejä, miten niitä voidaan hallita, minkälaisia ratkaisuja löytyy. Otan vähän esimerkkejä tilanteista ja sitten lopuksi tosiaan niitä kysymyksiä, mistä Miila mainitsikin. Ihan alkuun käydään lyhyt Sarliinin esittely ihan nopeasti. Sen jälkeen mennään tosiaan sinne turvalaitteisiin, yksin työskentelyyn, niiden hallintaan, riskeihin. Sitten vähän paikkatietoa, tekstiloi ja sen jälkeen sitten viimeisenä kysymykset ja kaasuilmaisimet. Yes. Eli tosiaan Sarliin on semmoinen noin 90 vuotta vanha perheomisteinen yritys. Historian aikana on tehty myyntiä, tuotantoa, maahantuontia monilla eri aloilla ja sen takia aika laaja kokemus vähän kaikesta teollisuuden puolesta ja muutenkin. Pääkonttori on Vantaan Kaivokselassa ja sitten muuten tosiaan ympäri Suomea on niinku huollolla varastollisia toimipisteitä, että laaja verkosto ympäri Suomen. Asiakkaita meillä on tosiaan laajalla sektorilla, isoista teollisuusyrityksistä pienempiin sitten ihan yhden henkilöpuljuihin ja sektoreita meillä on metsäteollisuutta, sellupaperiteollisuutta, metallikonepajateollisuus, energiateollisuus. Toimitaan käytännössä siis vähän niin kuin kaikilla eri teollisuuden aloilla. Jos se jokaisessa on omanlaisessa haasteensa, niin päästään ratkomaan ihan arkipäivänä monenlaisia haasteita. Sitten Sarliin tosiaan jaetaan sisäisesti 4 eri tuotelinjaan. Ensimmäinen niistä on tuo automaatio- ja digitaaliset ratkaisut. Itse kuulun sinne ja tänään ollaan sen parissa sieltä, kun meillä on tosiaan sisällään nuo prosessi- ja koneautomaatio ja sitten on kone- ja henkilöturvallisuus, mitä tänään pääasiassa keskustellaan. Sitten on kaasu- ja energiaratkaisut, mikä pitää sisällään esimerkiksi noita kaasuasemia ja biokaasulaitoksia, LNG-järjestelmiä ja muita. Ja sitten on vielä paineilmaratkaisut, missä keskitytään sitten optimoimaan sitä asiakkaan paineilmalla tuotantoa, sitä kautta saadaan toimintavarmuutta ja energiasäästöjä. Paineilmasta vaikka muutamana referenssinä voisi mainita SSAB:n tai Outokummun. Sitten tuo huolta elinkaaripalvelut, mikä on sitten tosi tärkeä niin kuin kaikkia eri tuotelinjoja ajatellen, kun sieltä saadaan tavallaan sitten tarjottua sitä huoltoa jatkuvaa elinkaaripalvelua meidän asiakkaille ja sitä kautta kaikki saman talon alta.
Yes. Siinä tosiaan yritysesittely ja mennään itse päivän agendaan. Tänään tosiaan aiheena yksintyöskentely, turvallisuus, yksintyöskentely yleisesti. Vähän käydään läpi, mitä se tarkoittaa laissa, mitä sitä Suomen työturvallisuuslaki määrää. Sitten käydään siihen perään vielä nyt kaasuilmaisia, mitkä on iso osa yksintyöskentelyä myös. Ja sitten 4 pääkohtaa just, että riskit, niiden hallinta, miten niitä riskejä ollaan arvioitu, mietitty, miten te voidaan hallita, miten sitä käytännössä tehdään, mitä ratkaisuja löytyy. Sitten on tosiaan tuo reaaliaikainen paikkatieto ja yhteydentila tekstiloissa, mitkä on merkittävä tekijä myös yksintyöskentelyssä. Ja viimeisenä käydään kaasuilmaisia, mihin otetaan kantaa oikeastaan tänään kannettaviin, mutta kiinteät ihan samalla tavalla kuuluu siihen työturvallisuuteen ja kaasuilmaisten turvallisuuteen. Yes. No miksi sitten tämä päivän aihe on tärkeä? Yksintyöskentely on nykyään aika arkipäiväistä, sitä toteutetaan oikeastaan varmasti, en ihan jokaisessa yrityksessä, mutta aika monessa yrityksessä. Ja silloin kun aihe on arkipäivästä, niin siitä tulee ehkä herkästi rutiinia. Ja kun siitä tulee rutiinia, niin välttämättä ei osata ehkä huomioida niitä kaikkia riskejä, mitä siinä voi olla. Tai jos työtehtävä vähän muuttuu tai toimintatapa muuttuu, niin riskit voi jäädä ehkä vähän sivuuttamatta. Niin siksi on tärkeää arvioida ja miettiä sitä yksintyöskentelyä, että miten sitä voidaan parantaa, että jokainen pääsee työpäivän jälkeen turvallisesti kotiin. No sen turvallisuuden varmistaminen vaatii ensinnäkin sitä, että tosiaan tiedostetaan se, että mitä siellä on riskejä, työntekijä pystyy huomaamaan vaarat ajoissa, reagoimaan niihin itse, ja sitä, että tavallaan laitteet ei ole se ainut turva, mutta se, että ne hoitaa sen, mitä itse työntekijä ei välttämättä pysty huomaamaan. Tosiaan teknologiaa on nykyään paljon, millä voidaan turvata sitä yksin työskentelevää henkilöä, mutta se ei välttämättä riitä yksin, että niitä laitteita pitää myös osata käyttää, että tiedetään toimintatavat ynnä muut. Ja turvallisuus ei tosiaan ole mikään checklist yrityksessä pelkästään, että se on asia, mikä pitää oikeasti ottaa täydellä vakavuudella, että jokainen voi työpäivän jälkeen lähteä turvallisesti kotiin. Ja ei se varmasti ole yrityksellekään mukavaa, että niitä tapaturmia sattuu. Sitten mennään siihen yksin työskentelyn laissa. Suomen lainsäädäntöhän se ei kiellä yksin työskentelyä, mutta siellä on selkeästi määritelty se, mitä yksin työskentely on. Eli yksin työskentelyhän tarkoittaa tilannetta, jossa työntekijä tekee työtä ilman välitöntä valvontaa tai tukea muilta henkilöiltä. Käytännössä pääasiassa aina tarkoittaa sitä, että se voi olla fyysistä yksinoloa, eli henkilö on jossain kohteessa X tekemässä jonkinnäköistä huoltotyötä esimerkiksi, missä ei ole sitten mitään välitöntä apua välttämättä muutamien 10 metrin päässä, eikä välttämättä edes 100 kilometrin päässä. Että siinä on monta tekijää. Toki välillä voi olla jotain työtä, että on vaikka henkilöitä lähellä, mutta se ei ole minkäännäköistä suoraa tukea, että on vaikka asiakkaita lähellä, mutta sitäkin voidaan määritellä yksintyöskentelynä. Sitten työturvallisuuslaissa on 89 pykälä kertoo suoraan yksintyöskentelyn määritelmässä, että työssä, jos työntekijä työskentelee yksin ja johon siitä syystä liittyy ilmeinen haitta tai vaara hänen turvallisuudelleen tai terveydelleen, työnantajan on huolehdittava siitä, että haitta tai vaara yksin työskentelyssä vältetään tai se on mahdollisimman vähäinen. Työnantajan on myös työn luonne huomioon ottaen järjestää mahdollisuus tarpeelliseen yhteydenpitoon työntekijän ja työnantajan osoittaman edustajan tai muiden työntekijöiden välillä. Työnantajan on myös varmistettava mahdollisuus avun hälyttämiseen. Eli työn turvallisuuslaki suoraan ei nimenomaan kiellä sitä, että ei saa tehdä yksin työskentelyä, mutta yksin työskentely täytyy pystyä perustelemaan ja se pitää toteuttaa käytännössä turvallisesti ja sillä, että siinä ei tapahdu yksin työskentelyä ensinnäkään se, että se kokee olonsa turvalliseksi ja se, että se on oikeasti turvallista työskentelyä. Itse yksin työskentelyhän suoranaisesti ei aiheuta mitään vaaraa, mutta yksin työskentelyn työssä voi tapahtua asioita, esimerkiksi kaasuvuotoja, sairaskohtauksia tai vaikka laiterikkoja, jossa sitten tulee riski siitä, että työntekijä joutuu vaaraan työskentelyssä yksin. No sitten kun laki määrää sen, että yksin työskentelyssä pitää ottaa huomioon, toteuttaa käytännössä oikein, pystyy perustelemaan se, niin silloin työnantajalta tulee niin sanottu huolehtimisvelvoite.
Eli työnantaja on huolehtiva siitä, että työ on turvallista, ja se koskee nyt erityisesti yksin työskentelyä, mutta totta kai kaikkia muita, missä on esimerkiksi kaasuvaaroja, mahdollisuus vaikka putoamiseen tai kaatumiseen ja muuta. No, mistä se yleensä lähtee sitten kun ruvetaan pohtimaan, niin ensimmäinen on tietenkin riskien arviointi. Tunnistetaan se, että missä tarvii tehdä yksin työskentelyä, miksi sitä tarvii tehdä, onko se välttämättä tarpeellista. Aina ei ole järkevää kautta mahdollista, että ihminen tekisi työparin kanssa töitä, just vaikka huoltoporukka, mikä kiertää ympäri Suomea yksin tekemässä huoltoja, niin silloin se ei välttämättä ole kaikista kustannustehokkainta, että siellä menee 2 ihmistä, niin silloin se täytyy tehdä yksin, ja sen jälkeen siihen täytyy tehdä ratkaisuja. Ensin arvioidaan riskit, jotka on kohteesta riippuen. Voi olla, että on kaasuvaaroja, voi olla, että on kaatumisvaaroja, putoamisvaaroja. Sitten voidaan ottaa ihan inhimilliset sairauskohtaukset, mille ei tavallaan voi mitään. Riskejä ruvetaan hallitsemaan, hankitaan mahdollisia turvalaitteita, poistetaan jotain riskejä, mitä pystytään. Kaikki tietenkään ei voi poistaa, jolloin sitten turvalaitteet on se viimeinen ratkaisu. Sen jälkeen, kun turvalaitteet on hankittu, ne koulutetaan, perehdytetään, kerrotaan työntekijöille, miten niitä käytetään, miksi niitä käytetään, minkälaisia vaaroja siellä työtehtävässä voi tapahtua. Sitten totta kai, kun itse riskit on arvioitu ja perehdytys on tehty, niin sitten tietojen ajojen välein niitä ohjeita päivitetään, että ne pysyy ajan tasalla. Toimintatavat voi muuttua vaikka puolen vuoden välein, mutta korkeintaan vuoden välein olisi kyllä hyvä vähintään käydä se riskiarvoja läpi siinä työtehtävässä, varsinkin jos se on korkean riskin työtä. Sitten voidaan vaikka määritellä just, että henkilö saa työskennellä yksin jossain, mutta sitten tiettyjä tehtäviä ei saa siellä vaikka tehdä yksin. Esimerkiksi viemäritilaa ei saisi mennä yksin tai vaikka tietyssä korkeudessa ei saisi työskennellä yksin. Et siinä voi tiettyjä rajauksia tehdä, vaikka yksin työskentelyä olisikin. Ja yksin työskentely ei tosiaan ole itsessään nimenomaan se riski, mutta se on hallittavissa se riski yksin työskentelyssäkin. Sitten tosiaan vähän niitä ehkä merkittävimpiä riskejä, mitä siihen yksin työskentelyyn tulee. Toki on tapaturmat, onnettomuudet. Näitä on esimerkiksi just kaatuminen, putoaminen, ehkä ne suurimmat. Näissä voi aiheutua tosi järkeästi, kun ihminen kaatuu, pyörtyy, jää jonnekin tilaan pitkäksi aikaa, niin eihän se sitä välttämättä löydä sieltä kukaan pitkään aikaa. Sitten on väkivallan ja häirinnän riskejä. Näitä ei ehkä teollisuudessa välttämättä niin merkittävästi, mutta sitten on just logistiikkapuoli, partijat ja muut, mitkä kiertää kohteessa yksin, missä voi olla vaikka tunkeilijoita ja muita, niin siellä voi kokea väkivaltaa tai häirinnän riskejä. Sitten on ne äkilliset sairauskohtaukset, sydänkohtaukset, aivoverenvuodot, varmasti paljon muitakin sairauskohtauksia, mitkä voi aiheuttaa sen vaikka tajunnan menettämisen tai pahimmassa tapauksessa sen kuoleman. Ja sitten on myös työympäristö niitä vaaratekijöitä, on kaasuvuotoja, laiterikkoja, jotkut laitteet vaikka hajoaa ja aiheuttaa vaikka sirpaleita, mitkä osuu työntekijää sitä kautta jonkunnäköistä verenvuotoa ja muuta. Blackline Safetyllä on hyvä esimerkki sairauskohtauksessa, kun on käytetty turvalaitteita. Heillä on oma niin sanottu valvo, minne heidän laitteet lähtevät hälytyksiä heidän asiakkaiden laitteista. Ja Blackline Safetyllä oli asiakas vetänyt kahvasta, siitä oli lähtenyt hälytys Blacklinein valvomoon. Oli sanonut, että hei, on puristaa rinnasta, että on tosi heikko olo. Valvomosta oli sanottu, että okei, soitaa apua. Oli nähty suoraan sijaintikartalta, koska on GPS-paikannuslaitteissa. Sitä kautta voitu hänettää apupaikalle ja pysyä koko ajan puheyhteydessä henkilön kanssa. Henkilö selvisi sairaalaan ja parantuu sieltä tällä hetkellä. Että noinkin pieni asia, että on yksi turvalaite mukana, mikä on aika halpa niin sanottu henkivakuutus, niin voi pelastaa parhaimmassa tapauksessa hengen. Siinä on hyvä esimerkki noista sairauskohtauksista, mitä voi sattua työpaikalla, mitä ei välttämättä edes kukaan ajattele normaalissa työelämässä, että mullekin voisi käydä noin. Sitten sitä riskien hallintaa tosiaan, miten niitä voidaan tehdä, oli se riskiarviointi, missä voi sattua.
missä kohtaa työprosessia voi olla suurempia riskejä ja ehkä myös semmoista uutta näkökulmaa, että missä ei ole ehkä osattu ajatella, missä voi olla riskejä, mitä ei ole ennen mietitty. Sitten on tosiaan se turvalaitteiden käyttö, että onko käyttö, osaako ihmiset käyttää, onko oikeanlaiset, esimerkiksi onko vaikka kaasuilmaisimet, jos voi olla riski kaasuille, onko paikannusta, onko hätähälytysnappeja, kaatumistunnistusta, man-down-toimintoja. Siinä on tavallaan pitää osata valita aina se oikea ratkaisu siihen oikeaan kohtaan ja mieluummin aina liikaa turvaa kuin liian vähän, että se on aina parempi. Sitten on viestintä ja seuranta, eli miten pidetään sitten yhteyttä siihen yksin työskentelevään henkilöön. Onko se puhelin tai radioliikenne, eli radiopuhelimen tai puhelimen välityksellä. Sitten kun mennään kohta ATEX-tiloihin, niin voidaan ottaa se, että taas henkilökohtainen puhelin ei voi olla siellä mukaan. Sitten voi olla vaikka säännöllinen kuittaus, eli puolen tunnin tunnin välein työntekijä pitää kuitata laitteeseen tai viestillä tai jotain vaikka omalle esihenkilölle tai jonnekin valvomoon, että hei, kaikki on ok, teen vielä töitä. Jos ei kuittaa, niin sitten taas tiedetään, että joku ei ole ok, tai ainakin osataan ottaa yhteyttä, että onko vaan unohtunut vai mikä on. Sitten automaattinen paikannus ja tilatieto. Eli tässä taas tullaan siihen, että sit kun se tulee se pahin, että joku vaikka kaatuu lyöpäänsä ja ei enää pystykään itse ilmoittamaan mitään, niin sitten on tavallaan tärkeä se paikkatieto tai se, että tiedetään, missä se henkilö on työskennellyt. Se on tärkeää, että oma vastaava esihenkilö tai vastaava tietää, missä työskentelevät on, tai sitten, että on ne turvalaitteet, missä tiedetään niitä puolesta, missä työntekijät on. Ja sitten viimeisenä ne hätätilanteet, eli kun sitten tulee se pahin tilanne, tulee se hätätilanne, tulee se yksin työskentelevä ilmoitus, että on korkea kaasupitoisuus, on kaatunut, whatever, niin silloin jokainen tietää, mitä pitää tehdä. Olkoon se sitten valvomo, olkoon se Blacklinein valvomo, olkoon se vaikka oma esihenkilö vaan kuka vastaa niistä, niin se tietää suoraan, mitä pitää tehdä. Pitää olla selkeät toimintatavat kaikille, että miten toimitaan. Ja ehkä tärkeä vielä se, että varmistetaan se, että se tieto menee jollekin siitä, että siinä ei ole minkäännäköisiä tietokatkoksia välissä. No mitä sitten näitä ratkaisuja on? Tosiaan ne hätähälyttimet, henkilöhälyttimet, voidaan puhua käytännössä mukana kannattavista laitteista. Olkoon se sitten joku nappi, onko se vaikka kaasuhälytin, missä on GPS-paikannin tai seuranta ja puheyhteys. Sitten voi olla ihan vain joku mukana kannattava GPS-paikannin, missä ei välttämättä ole mitään puheyhteyttä, hätähälytin seurantaa. Sitten on tietenkin liikeantureita, eli kiihtyvyysanturit, mitkä mittaa putoamista, kaatumista. Ja aikavalvonta, tosiaan se, että puolen tunnin välein, vaikka tunnin välein työntekijä pitää kuitata, että hei, kaikki on ok, että tiedetään, että menee hyvin. Ja sitten on vielä henkilökohtaiset hälytysjärjestelmät, eli jos on ihmisiä, mitkä tekee erilaisia töitä, niin osataan jokaiselle ihmiselle tehdä oikeanlaiset hälytysprotokollat, oikeanlaiset, mistä tulee hälytykset ynnä muut. Niin osataan tavallaan olla aina sille tietylle henkilölle oikeassa paikassa. Sitten vähän tuohon paikkatietoa ATEX-tiloihin. Kun puhutaan yksin työskentelystä ATEX-tilat aiheuttaa haastavuutta sen kautta, että ATEX-tiloihin ei tietenkään voi tuoda ihan normille puhelinta, vaan siellä pitää olla aina ATEX-hyväksytyt laitteet. ATEX-tiloihin on paljon prosessiteollisuudessa, biokaasulaitoksilla, kemian teollisuudessa, energiatuotannossa. Ne on monesti ihan normaalinäköisiä tiloja, mutta sitten niissä on erityisvaatimukset ja toki ne on aina ilmoitettu, että kyseessä on ATEX-tila. ATEX-tilahan tulee EU-direktiivistä, ATEX-tila määritellään aina erikseen ja ATEX-tilan luokkiakin on useampia, mutta ATEX-tila nimi tulee siitä, että se tarkoittaa räjähdysvaarallista tilaa, jossa voi esiintyä syttyviä kaasuja, höyryjä tai pölyjä. Laitteelle annetaan aina tietty ATEX-luokitus tiettyyn tilaluokkaan, tiettyyn lämpötilaluokkaan ja muuhun. Niin siitäkin pitää olla aina varma, että on se oikea laite sinne tiettyyn ATEX-luokkaan, että toimitaan oikein.
se tietenkin vaikuttaa se ATEX-loogisesti, mitä laitteet siellä saa käyttää. ATEX-tiloissa laitteiden pitää olla kipinättömiä, ylikuumenemattomia ja staattista sähköä ehkäiseviä. Ja sitten tosiaan niillä pitää olla se ATEX-luokitus aina. Väärä laite voi toimia sytyslähteenä ja sitä kautta siellä voi syntyä sitten paloa tai räjähdystä tai muuta vastaavaa, mikä ei ole semmoisessa tilassa hyväksyttävää. Sitten ne kaasun ilmaisimet viimeisenä vielä. Kaasuvuodot yleisesti on vaarallisia. Monesti kaasu on väritön, hajuton ja se vaikuttaa todella nopeasti ihmisen elimistöön, toimintakykyyn niinkin nopeasti, että välttämättä aina ei osata huomioida. Vaikka hapen puute, happitason aleneminen saattaa alkaa vähän särkeä päätä yhtäkkiä happipitoisuus onkin pudonnut niin alas jo, että siitä on tullut hengenvaarallista. Ja siinä tilanteessa taas on tärkeintä se, että on nuo kaasuilmaisimet ja nimenomaan oikeanlaiset kaasuilmaisimet, että on tietyille kaasuille, mitä tiedetään, että siellä tiloissa voi olla, niin mitataan juuri niitä. Ja kaasuilmaisima on tosiaan sen tärkeä, että ihminen, yksin työskentelevä, ei välttämättä tarvitse yksin työskentelevä, vaan työskentelevä ihminen tietää jo ennen kuin se välttämättä kehossa huomaa mitään muutoksia, että nyt on kaasua tai ei ole happea ennen muuta. Sitten kaasuilmaisia on monenlaisia, on kiinteitä ja kannettavia. Ehkä nyt kun puhutaan enemmän tästä yksin työskentelystä ja muusta, niin tärkeämpää on nuo kannettavat kaasuilmaisimet. Se on aina henkilön mukana, mutta toki kiinteät ilmaisimet ihan samalla tavalla on tärkeää, että se tila turvataan siitä, että sitä mitataan jatkuvasti, että siellä ei ole kaasuja. Ihan vaan sen takia, että tila on turvallista mennä. Tilasta voidaan ilmoittaa suoraan, että siellä on turvallista tällä hetkellä mennä, tai sitten siellä ei ole turvallista mennä. Kaasuilmaisimet voi olla ihan samalla tavalla niitä yksin työskentelyn turvalaitteita. Tuossa kuvassa näkyy esimerkiksi Blackline Safety-laite, missä on kaasuanturit, se samalla toimii yksin työskentelyn turvalaitteena, eli siinä on SOS-hälytyskahvat ja paikannukset ja liikkumattomuuden tunnistukset ja kaatumisen tunnistukset. Eli on tärkeää se, että jos tiedetään, että on yksin työskentelevä, missä on kaasuja, niin käytetään siihen sopivaa ilmaisinta ja voidaan herkästi myös samalla laitteella tehdä se yksin työskentelyn turva ja sitten se kaasun mittaaminen. Siitä on tärkeää tietää se, että käytetäänkö yhden kaasuilmaisinta, että onko vaan vaikka riski sille, että hapen puute on pieni, tai sitten on vaikka se, että tarvitaan monikaasuilmaisinta. Siellä on monta eri kaasua, mitä täytyy mitata. Laitteita löytyy imupumpullisia ja diffuusiomallia, eli imupumpullinen malli on malli, millä voidaan esimerkiksi säiliöistä imeä näytteitä, että on turvallista tehdä säiliötöitä. Diffuusiomalli on taas tämä normaali malli, mikä ottaa ympärillä olevasta ilmasta sitä kaasua ja haistelee sitä. Sitten vaikka laitteet on taas käytössä, niin se ei riitä pelkästään, että ne laitteet on ostettu ja niitä käytetään, vaan se, että niitä myös huolletaan oikein. Se on tärkeää tietää, että kuinka usein laite täytyy kalibroida, täytyykö sille tehdä toimintavarmistustestauksia, kuinka usein, milloin on viimeksi tehty, onko kalibroitu oikealla kaasuilla, onko antureita vahingossa nollattu vaikka väärässä ilmassa. Sitten toki se, että käytetäänkö laitteita vielä oikein, että onko ne hyvä pitää vaikka tuossa rinnan korkeudella suunnilleen, mistä ihminen hengittää. Sitten on tietenkin se, että jos laite hälyttää, niin pitää tietää, minkä takia se hälyttää, miksi se hälyttää, mitä se hälyttää. Monesti saattaa olla, että jos on vain joku laite, mikä piipittää, niin saattaa olla, että no se vähän piipitti ja unohdetaan se, että mikä se olikaan se kaasu tai mitä tapahtui. Niin siihen on tärkeää sitten se, että saataisiin sitä dataa siitä, että minkä näköisiä kaasupitoisuuksia on ollut, ja siihen toimii hyvin myös tuo Blacklinein laite siitä, että saadaan pilvestä dataa siitä, että minkälaisia kaasupitoisuuksia on ollut. Ja tärkeintä aina työntekijöillä on se, että laitteet on huolettu ja ne pidetään aina mukana ja käytetään oikein. Tosiaan, ja sekin vielä, että se on mukana ja mieluiten vielä päällä, niin se toimisi kaikista parhaiten. Seuraavaksi mä näytän nopean videon Blackline tekemä video. Siinä käydään erityisesti yksin työskentelyä ja sanotaan semmoista nopean vasteensaamista omaan työhön. Eli
Blackline on sellainen toiminto kuin Alert Link. Se tarkoittaa sitä, että jos kentällä työskentelee useita ihmisiä, vaikka muutaman kilometrin säteellä, niin voidaan säätää, että jos jonkun laite hälyttää, olkoon sitten kaasulukema, kaatuminen, liikkumattomuus, niin kaikki muut laitteet siinä tietyn säteen ympärillä saa hälytyksen siitä, että okei, hän on kaatunut tai tuolla on korkea kaasupitoisuus. Laitetaan pyöriin, niin mä samalla selitän välillä, mitä siellä tapahtuu. Yes, eli nyt nähdään, että tuo keskimmäinen laite hälytti. Laite hälytti korkeata kaasulukemaa, ja silloin kaikki laitteet, mitkä on tuon keltaisen säteen ympärillä, alkaa myös hälyttämään. Eli voidaan tavallaan tietää, että suunnilleen, jos joku on tuossa työskentelemässä näiden kahden laitteen ympärillä, niin nähdään, että okei, tuo X on hälyttänyt, okei, mä en ainakaan evakuoidu sinne päin. Eli tavallaan saadaan sitä nopeampaa vastetta näillä aluemittareillakin. Tässä oli nyt sitten taas, oli 4 ihmistä kentällä työskentelemässä, 2 oli tuolla vähän kauempana, 1 oli yksin selkeästi ja 1 oli tuossa keskellä kanssa yksin työskentelemässä. 1 sai hälytyksen siitä, että tuli fall deteksi tai no motion alertti ja sen jälkeen tietyllä säteellä olevat muut laitteet saa hälytyksen. Kaveri sai keltaiset hälytykset, hei, henkilö X on kaatunut tuolla, okei, menenpä katsoa, onko siellä ok. Näin saadaan taas nopeammin vasta sille, että toki toi hälytys voi mennä nytkin valvomoon, mutta nyt kun tuossa ihminen on vaikka 200 metrin päässä, niin se vasta on paljon nopeampi kuin se, että joku lähtisi valvomosta kulkemaan sinne päin, niin saattaa olla, että vaikka useampi minuutti nopeammin se vasta saadaan siihen työskentelyyn. Ja tässä viimeinen skenaario on sitten se, että 1 aluevalvontamonitori hälytti, että hei, kaasulukema. Siinä lähellä oli 3 henkilökohtaista hälytintä, 3 työskentelevää henkilöä. He sai myös hälytyksen, että hei, lähellä ollut aluemonitori hälytti. Okei, meidän kannattaa evakuoitua, kaasulukema korkea, ja ne päätös tuonne evakuointipisteelle. Niin, tälleen saadaan taas se, että ennen kuin se kaasu kerkeä tulemaan, tai välttämättä jos ei mahdollisesti tulisi, mutta ainakin voidaan evakuoitua tarpeeksi nopeasti. Tällä saadaan sitä vastetta nopeammaksi. Yes. Sitten tosiaan 3 muistisääntöä vielä tähän. Yksin työskentelyn hallinta, niiden riskien hallinta, se on kriittistä. Jokainen yksin työskentelevä henkilö on paljon alttiimpi riskeille, haavoittuvaisempi. Sillä ei ole mitään apua lähellä välttämättä. Ei välttämättä ole niin 10 metrin päässä, mutta ei ole välttämättä myöskään 10 kilometrin päässä. Että on tärkeää se, että työskentelytavat on oikeat. Yksin työskentelevällä on turvallinen tunne. Sitten, että on oikeat turvalaitteet ja kaasuilmaisimet, ne lisää sitä turvallisuutta ja varmistaa turvallisuuden tunnetta sille työntekijälle, että hei, musta välitetään tai mun työskentely koetaan jollain tavalla, että se on turvallisempaa, kun mulla on jotain laitteita. Ja sitten tosiaan sen työympäristön mukaan, olkoon se ATEX-tila, olkoon se kaasuilmaisin, olkoon se pelkkä yksin työskentelyn turvalaite, niin että valitaan työympäristön mukaan ne oikeat tavat. Ja tosiaan kaikkien näiden valitsemisissa ja karttamisissa niin me voidaan auttaa ja meiltä löytyy kyllä ratkaisuja varmasti kaikenlaisiin työympäristöihin. Yes. Siinä oli tähän asiaan mun diat ja siitä löytyy tosiaan yhteystiedot ja sitten jos on niitä kysymyksiä tullut, niin katsotaan niitä seuraavaksi. Joo, kiitoksia Niklas äärimmäisen
mielenkiintoista ja tärkeää asiaa, että tässä niin kuin oikeastaan käy ilmi, että ei pelkästään se, että on oikeat laitteet ja oikein valittu, niin on tosi tärkeää, että niitä myös koulutetaan ja osataan käyttää, että niistä on hyötyä. Osaatko sanoa siitä kouluttamisesta jotakin, että miten sitä kannattaa tehdä? Joo, tärkeää on tietenkin tietää se, että minkä takia se laite on hankittu. Onko se just niitä kaasuja varten ja onko se vaikka sit sitä yksintyöskentelyä varten. Että tiedetään, että ensinnäkin se, että koulutuksen on toki tärkeää se, että koulutetaan ihan peruskäyttö, mutta myös se, että mitä sitten tehdään, jos se laite vaikka hälyttää tai siihen tulee joku häiriö ja muuta, että osataan oikeasti käyttää. Et varmasti tärkeää on se, että ensin laitteen toimittaja ja myyjä kouluttaa jotain porukkaa tai isoa porukkaa siellä yrityksessä ja sitä kautta sitten saadaan tietoa eteenpäin. Ja jos on jotakin epäselvää, niin sitten pitää tietenkin kysyä sitä. Että... Joo. No, tänne on tullut yksi kysymys. Onko AlertLink-toiminnossa jotain rajaa? Kuinka monta laitetta voi olla samaan aikaan ja onko siinä millainen etäisyys, ketkä voi vastaanottaa hälytykset? Ei ole rajaa, mutta etäisyyttä voidaan säätää 10 metristä 5 kilometriin, sillä välillä 10 metrin välein. Että tavallaan isotkin tehdassaitit saadaan kaikki laitteet, mutta sitten taas voidaan niin kuin määritellä pienempiäkin, että ei se välttämättä ole kaikilla isoilla tehdasalueilla järkevää, että jos joku saa toisessa päässä tehdasaluetta hälytyksen, niin ei ehkä sen toisessa päässä tarvitse joku saada sitä hälytystä myös. Että siinä voidaan määrittää niitä rajoja. Joo. No mitä jos sä työskentelet yksin ja tiedät, että sä oot yksin, teet töitä, niin minkälaisia varotoimenpiteitä sä voit itse tehdä? No toki kun menee kohteeseen, niin voi havainnoida itse jo niitä mahdollisia riskejä, että jos näkee vaikka kaasuputkissa jotain ongelmaa, että siellä voi olla vuotoja ja muuta, niin ne tietenkin pitää havainnoida. Ja sitten toki omat työskentelytavat muutenkin, että jos työskennellään vaikka korkealla tai työskennellään ympäristössä, missä on lattialla tavaraa tai jotain, varataan niitä kaatumisia ja muita. Että siinä ehkä sit jos kokee heikkoa oloa tai ynnä muuta, niin aina poistuu tilasta puhtaaseen ilmaan ja muuta. Että siinä on ehkä ne suurimmat, miten itse pystyy vaikuttamaan siihen. Sitten toki se, että jos kokee sen, että joku asia ei ole hyvin, niin sit sitä ilmoitetaan ja sille tehdään jotain muutoksia. Ehkä välttämättä ei työskennellä enää yksin, vaan sitten muutetaan vaikka sitten parityöskentelyä. No niin. No sitten vielä on kysymys, mikä on paras vaihtoehto vedyn mittaukseen, ja kun se yleistyy koko ajan? No, se on ihan mitä tavallaan vedystä halutaan mitata, että halutaanko mitata sitä pitoisuutta vai lelilukemaa vai mitä, niin LEL-MPS-anturi on erityisen hyvä siihen. Anteeksi, mikä? LEL-MPS-anturi, mikä on Blacklinella käytössä, niin se on erityisen hyvä anturi. Se kertoo suoraan todelliset lelilukemat siihen, että mitä siellä on. Että se on varmasti se tärkein, ja niitä löytyy kiinteisiä ja kannettavia laitteisia molempia. Just. No, täällä on tulossa vielä kysymys, mutta sillä välin kun se tänne popsahtaa, niin miten yksintyöskentelijä voi varmistaa omaa turvallisuutta, jos hän tietää, että siellä on esimerkiksi kemikaaleja tai tämän tyyppisiä vaarallisia aineita? No, jos tiedetään, että on kemikaaleja, tiedetään, että on mahdollisuuksia kaasupitoisuuksia, niin ehkä olisi tärkeää, että yksin työskentelevällä on ensinnäkin se kaasumittari mukana, henkilökohtainen mittari, ja siinä on oikeat kaasut, mitä mitataan. Ja sitten, jos tiedetään, että siellä mahdollisesti oikeasti on niitä pitoisuuksia, ne on korkeita, niin työskennellään sitten moottorimaski päässä tai joku vastaava. Ja sitten on ehkä tärkeää se, että sit kun työskennellään siellä moottorimaski päässä, niin otettaisiin vaikka mukaan sitten, vaikka esimerkiksi nyt tuommoinen Blackline-laite, mikä ottaa sitä dataa ja tallentaa sitä pilveä. Tiedetään nyt pitoisuuksia, mitä siellä on ollut. Että täytyykö sille tehdä jotain, koska eihän se ole pitkäaikainen ratkaisu, se ei ole. Nimenomaan. Sitten on vielä tämmöinen, mikä on aluekaasumonitorin akkukesto ennen kuin se pitää ladata? Hyvä kysymys. Joo, hyvä kysymys. Tosiaan se, mitä tuossa oli niitä aluekaasumonitoreja ja Blacklinea esitelty, niin niissä on imupumpulisella noin 30-40 päivää vähän riippuen siitä olosuhteesta ja sitten jos ei ole imupumpulinen, niin yli 100 päivää. Että pystytään käyttämään pitkiä seisokkejakin samalla akulla. Hälyttääkö se sitten, tuleeko siitä joku hälytys ennen kuin se akku loppuu?
Kyllä ilmoittaa kyllä, että low battery. Se voidaan säätää että kuinka nopeasti tai missä prosentissa se hälyttää sitä. Tämä oli vähän tämmöinen niin kuin maallikon kysymys. Kyllä. No, mutta se on hyvä. Kaikki ikinä ei ole mun mielestä tyhmiä kysymyksiä. Joo. Olisiko sulla jotain vielä tämmöisiä päätössanoja tähän loppuun? Joo, no ei ehkä niin kuin välttämättä, että mietitään tarkkaan niitä, että onko omassa yrityksessä vaikka jotain, niin kuin, missä koetaan, että joku ihminen työskentelee yksin ja se ei ole turvallista välttämättä, niin miettii niitä ja miettii, mitä niille voidaan tehdä niille ja sitten tosiaan, että valitaan ne oikeat kaasuilmaisemat ja muistetaan kalibroida niitä riittävän usein puolen vuoden välein, mutta ihan minimissään vuoden välein. Ja sitten tosiaan me laitetaan nyt materiaaleja tulemaan teille tämän webinaarin jälkeen ja sitten mun yhteistyö näkyy tuossa, niin voi ottaa yhteyttä, jos tulee kysymyksiä tai jotain, että haluaa tarkempaa esittelyä tai mitään muuta vastaavaa, niin mielellään kyllä pidetään. Joo, tänne tuli vielä itse asiassa aika todella hyvä kysymys. Okay. Että miten Blackline on yhteydessä verkkoon, jos operaattori kaatuu? Että pitääkö itse tehdä sopimus operaattorille? Blackline-laitteessa on sisällä SIM-kortti ja ne on hyppiviä SIM-kortteja, eli käyttää kolmea eri operaattoria Suomesta. Jos vaikka Elisan verkko kaatuu, niin hyppää Telian verkkoon sitten. Ja aina siinä vahvemmassa verkossa toimii. Ja tosiaan 2G ja 4G-yhteydellä. 4G-verkot on Suomessa niin hyviä, että melkein kaikkialla, jos on syvällä maa-alalla, niin pitäisi kuulua. Just. Sitten tosiaan on niin kuin AGPS Blackline-laitteessa, että on niin kuin avustettu GPS. Tarkempaa sijaintitietoa. Jees. Hyvä. Luulen, että tässä oli nyt tämän päivän asiat ja vastattiin kysymyksiinkin. Paljon kiitoksia kaikille, jotka osallistuitte tähän tämän aamun seminaariin. Ja tosiaan, niin kuin Niklas sanoikin, niin me lähetetään tämä materiaali ja tästä tulee vielä myös tämä tallenne teille nähtäväksi. Ja meihin voi aina totta kai olla yhteydessä näissä asioissa. Vastataan mielellään kysymyksiin ja autetaan esimerkiksi just niissä laitteiden valinnoissa. Tässä vaiheessa toivotan kaikille mukavaa päivää ja turvallista päivää ennen kaikkea. Multa samoin. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moikka.